Puiden valitsijan mielessä on hirsirakennuksen teko. Siihen tarvitaan suoria ja mahdollisimman vähäoksaisia mäntyjä. Sydäntalvella yläkuun aikana on rakennuspuut tavallisesti kaadettu. Tarkoituksena on tehdä pienehkö porstuakamarillinen tupa hirrestä perinteiseen tapaan. Rakennuspaikkana Suomenniemen Lyytikkälä Kaakkois-Suomessa. Jos on semmoinen tyvekäs puu, niin se on raskas piiluta. Jos siellä on 3 tuumaa sitä pois hakattavata puuta, niin silloin on hyvänä apuna tavallisella kirveellä hakata siihen kohtisuorat poikkipykälät siihen puuhun ja kirveellä lohkoo nämä paksut kappaleet pois. Siihen jätetään reilu 4 tuuma puolelleen sitä ylimääräistä paksuutta, mikä sitten seinää valmiiksi piiluttaessa lähtee siitä pois. Veistämällä tukeista tehdään hirsiä, joiden annetaan kuivua kevätahvassa. Tasaisen kuivumisen edistämiseksi veistämätön osa vuollaan puhtaaksi. Tähän rakennukseen tehdään kokeiluja opetustarkoituksessa tuvan osalle multiaispermanto, jossa alapohjan lämpöeristeenä on sisäpuolinen multavalli. Rakentajina ovat kirvesmiehet Auvo ja Ismo Kokkonen, Raimo Laamo ja Seppo Kauppinen. Lattian aluksen tuuletuskanavia varten on kiveykseen jätetty aukot, kissankolot. No nyt mitataan ristiin, näin päin tää nyt on. Miten liian vino? Sinne ulkonurkkamen siitä ristikosta. Ristimittauksella tarkistetaan, että kulmat tulevat suorat. Hirsirakennuksessa jokaisen hirren alapinta veistetään alemman seinähirren mukaiseksi ja alin hirsi kiveyksen mukaiseksi. Nurkan tiiviyttä parantaa lämpölovi, jonka täytteeksi tulee tervarive. Lamasalvos eli vaakahirsirakennuksia lienee meillä ollut jo kansainvaellusaikana. Ainakin jo 1200-luvulla on ollut pyöreäpohjaisella salvoslovella niin sanotulla koirankaulanurkalla varustettuja pyöröhirsirakennuksia. Seinähirsiä alettiin veistää sisäpuolelta 1500-luvulla. Molemmin puolin veistetty seinähirsi, kuten tässä, on perua 1700-luvulta. Hirsien väliin tulee tiivisteeksi sammalta, nurkkien, ovien ja ikkunoiden saumoihin tervarive. Seinän lujuutta lisätään sitomalla hirret toisiinsa vaarnoilla, jotka sijoitetaan hirsien läpiporattaviin reikiin. Käsivintilän koko on noin 1,5 tuumaa. Kun tämä tumpelitappi lyövää, niin on pidettävä huoli, että pohjaa jää painumisen varaa, ettei tapit jää kantamaan. Painumisen varaa pitää olla reilu tuuma seinän korkeusmetriä kohti. Ovien ja ikkunoiden karojen reijät tehdään 2 tuuman poralla. Eteisen ja kamarin väliseinän hirsien liitoksia ei uloteta sivuseinien läpi, vaan hirret liitetään niihin pyrstöliitoksin. Liitoslovi ulottuu puoleen väliin 6 tuuman vahvuista hirttä.
Tähän rakennukseen tehtävällä pitkällä nurkalla on vastineensa 2 tämän talon rakennuksessa. Salvoksen kaula veistetään kummaltakin sivulta noin puoli tuumaa muuta hirttä kapeammaksi. Kaulan kumpaankin päähän tehdään kaulaviisteet. Hirsiseinän kunnolliseen lämmöneristykseen kuuluu riittävän leveä lämpövara. Ulkoseinässä ja kylmää huonetta vastassa olevassa seinässä varan leveyden pitää olla vähintään 10 senttiä. Alemman hirren selkä on vuoltu tasaisen kuperaksi. Varapiirtimen leveällä kärkivälillä piirretään alemman hirren muoto ylempään hirteen. Työstettävä hirsi sidotaan paikoilleen seinämiehen välttämättömien apuvälineiden hollihakojen eli hirsihakojen avulla. Varaus veistetään siten, että kouru on suoralappeinen. Kun varattu hirsi asetetaan alemman hirren päälle, varaus jää reunoilta hieman auki. Sivuilta avoin varaus helpottaa hirsiseinän tiiviyttä lisäävän riveyksen panoa hirrenrakoihin. Seinissä on päästy ikkuna-aukkojen alareunan korkeudelle. Tässä rakennuksessa oven ja ikkunan yläreunat tulevat samalle korkeudelle. Ikkunan paikkaa lähdetään mittaamaan ovelta. Tuvan toisen ikkunan korkeus saadaan oviseinän ikkunasta. Hirsirakennuksessa ovi- ja ikkuna-aukkojen tukena ovat karat. Tässä teenmuotoiset karat veistetään yhdestä puusta, kuten ennen on tehty. Seinähirsiksi on valittu suorasyiset täyspitkät puut. Kun hirsikerrat huolellisesti vaarnataan noin 1,5 metrin välein ja aukkopaikat karoitetaan jykevin yksipuisin karoin, seinät säilyttävät varmasti suoran muotonsa. Muualla seinässä voidaan hirsiä liitoksin jatkaa, mutta kamanahirreksi on aina valittu täyspitkä tukeva suora puu, koska tätä hirttä, joka sitoo koko rakennusta, heikentää ikkuna-aukko. Karan päällepanossa on mahdollista tervariveen laitto karan koloon, johon ei myöhemmin päästä käsiksi. Karalankkua ei naulata kiinni, koska naulaus estää hirren painumisen. Ikkuna-aukon on oltava niin suuri, että kamanahirren ja ikkunan karmin väliin jää 2 tuuman suuruinen laskeutumisvara. Välikaton kannatukset, huoliaiset, höylätään kauttaaltaan ennen paikoilleen sovitusta. Nuo kantit siinä vetäminen puolupuukolla ja lopun oikaisun höylä. Välikaton kannatusten pyrstönmuotoiset loveukset on helpointa tehdä silloin, kun seinät ovat vuoliaisten korkeudella. Loveukset ulottuvat noin puoliväliin seinän vahvuudesta. Vuoliaisen päähän veistetään kannatuskoloon tiiviisti menevä lohenpyrstö.
Hirren nosto jolujen ja köyden avulla on ylimuistoinen tapa siirtää painavia seinähirsiä olkapäätä korkeammalle. Tasakerran yläpuolelle tuleviin hirsiin tehdään myös varaus, vaikka seinän ei siellä tarvitse olla lämmönpitävä. Useissa rakennuksissa on se päätykolmiokin tehty hirrestä. Sitä ennen on tuumattava katon jyrkkyys. Mallikappaleella piirretään siihen sen lopullinen korkeus, vetään viiva ja sitä myöten vestetään se liika pois. Kun ei täyspitkää puuta sattunut olemaan, niin harjaors on jatkettava hakaliitoksella. Kattotuolien rakenne on mahdollisimman yksinkertainen. Parrumaisten kattotuolien kannatuksina ovat harjahirsi, sivuseinät ja 2 kannatusvuoliaista. Sovituksen jälkeen kattotuolit kiinnitetään nauloilla harjahirteen, vuoliaisiin ja seiniin. Päätykolmioiden ja väliseinän hirrenpäät veistetään kattotuolien tasalle. Harjaors tapitetaan sekä päistä että väliseinän kohdalta. Sekä sisä- että ulkoseinien puhtaaksi veisto pitää vesikaton ja välikaton lähellä tehdä ennen katonpanoa. Hirsiseinän puhtaaksi veisto on vaikeimpia kirvesmiehen töitä. Joka sen osaa, saa yleensä tehdä koko viimeistelytyön. Tämmöisen piilun varren silmä on tehty semmoinen, että varren irrottaminen ja takaisinlaitto käy kätevästi ja silloin tämmöisellä kirveellä voi vestää sekä oikea että vasenkätisesti. Ainakaan nurkkaa ei voi vestää muuten kuin määrätyltä suunnalta. Kaksituolien päihin lyövään tuulilauta ja sen päälle tippalauta, joka on noin 2 senttiä tuulilauvasta ulkona. Siitä lähtien tulee räystäitten kohdalla umpilauotus ja ylöspäin harvalauotus. Nurkan pituus on hiukan pitempi kuin seinähirren paksuus. Jos on 6 tuumaa seinähirs, silloin nurkkojen pituus on 7 tuumaa. Nurkkien hirrenpäät veistetään saman vahvuisiksi kuin itse seinä. Pärekaton teon alussa tarvitaan päreiden linjalaudan alle kannatuspäreet. Linjalauta asetetaan noin 3 senttiä tippalauvasta pitemmälle. Se on vesinokka sekin. Normaali pärekatto on kauttaaltaan 3-kertainen. Ensimmäisen kerroksen päreet ovat lyhyitä, 1/3 päreen mittaisia. Päreitä laittaessa on oltava tarkkana, että ne tulevat myöt sukkaan. 3. pärekerros tulee jo täysimittaisista päreistä. Päreiden pituus on noin 17 tuumaa, pärevarvin pituus 5 tuumaa. Päreet naulataan keskimäärin toisen pären reunasta. Naularivi pitää olla niin ylhäällä, että ne naulan päät jäävät varmasti sen seuraavan varvin päreiden alapäitten alle. Kunnollisista päreistä hyvin tehty katto voi kestää 4. vuosisadan. Harjavarviin käyvät taas lyhyet päreet.
Ensimmäiseksi pannut apupäreet katkaistaan viimeiseksi. Pärekaton reunan suojaksi naulataan päätyihin reunalaudat ja harjalle harjalaudat. Semmoinen yleinen tapa on ollut, että viimeistään siinä vaiheessa, kun on harjalauta löyty paikalleen, niin alkaa harjannostajaisiin vietto. Harjannostajaisilla on juurensa menneisyydessä, jolloin raskaan harjahirren nostoon tarvittiin naapuriapua. Auttajia palkittiin työn jälkeen kestityksellä. No, tätä sua. Tuvan lattian alle tulevan multiaispermannon hirsirakenteiden suojana on vanhastaan käytetty tuohta, joka kuivaa multaa vasten asetettuna suojaa hirttä pitkään lahoamiselta. Permannon teko alkaa multiaishirsien laitosta. Multiaishirret tulevat noin 70 senttiä ulkoseinästä sisäänpäin. Multiaispermannon kunnossa pysymisen elinehto on kunnollinen tuuletus. Kivistä ja tiilistä muuratut tuuletuskanavat pysyvät varmasti toimintakunnossa. Multiaishirsikehiikon nurkissa ovat rakennetta lujittavat salvokset. Hirsissä ei ole varausta. Multiaishirsiin osittain tukeutuvat lattiavasat ovat rakennuksen poikittaissuuntaiset. Seinän ja lähinnä sitä olevan vasan väliin jää noin 5 tuuman levyinen täyttöaukko, jonka katteeksi tulee niin sanottu multiaislankku, joita on tuvan jokaisen 4 seinän vierellä. Multiaislankkujen aukoista voidaan täyttää mahdollisia multapohjaan tulleita vuotoja ja laskeumia. Multiaisten keskelle jää syvennys, jota on tämän tyyppisissä rakennuksissa voitu käyttää viileänä säilytystilana. Tuvan lattiaan tulee sille kohdalle luukku, josta päästään lattian alle. Ikkunan karmin ja kamanahirren väliin jää riittävä laskeutumisvara, joten karmi voidaan kiinnittää kiiloilla paikoilleen. Seinän laskeutumisen vuoksi karmia ei voi naulata seinähirsiin, vaan korkeintaan ikkuna-aukon sivukaroihin. Karmin pysty- ja vaakasuoruus varmistetaan vesivaan avulla. Hyväksytty asento varmistetaan nauloin. Päärakennuksessa valmiiksi lasitetut ja saranoidut pokat voidaan nyt asettaa paikoilleen. Karmin ja seinän väliin menee runsaasti tervarivettä, joka peittyy hirsitalojen leveiden vuorilautojen alle. Lattianlaitto alkaa multiaislankkujen panosta. Lankut ovat irralliset, vain jalkalistojen paikoillaan pitämät. Niiden sisäpuolelle jäävät lattialankut muodostavat toisiinsa sidottuina kiinteän lattian.
Lattiatarpeet ovat tuppeen sahattuja eli kanttaamattomia lankkuja, joissa tyvi on latvaa leveämpi. Ne pannaan veistettyinä ja höylättyinä lattiaan vuorotellen, vuoroin tyvi, vuoroin latvapuoli. Lattialankut on sahattu kuivasta suorasyisestä honkapuusta, jotta käytettävissä olevin keinoin vältettäisiin lankkujen kiertyminen. Multiaislankkujen sisäpuolelle jäävät lattialankut sidotaan tapeilla kiinni toisiinsa yhtenäiseksi lautaksi. Leveästä lankusta tehty lattia aikaa myöten kuivuu. Sillä sitä ei nyt tehdessä ei ole minkään vertaa naulattu. Tiheä tapitus lujittaa lattiaa ja estää osaltaan lankkujen kiertymistä. Lämmitettävässä huoneessa lattialankut kuivuvat edelleen. Kuivunutta lattiaa vuoden parin päästä tiukattaessa siihen tavallisesti menee täytteeksi kapea lisälankku. Kiristäminen on helppo tehdä, jos lattiaa ei ole alun perin naulattu kiinni. Multiaispermannon jalkalistojen pitää olla tavallista tukevammat, koska niiden avulla sidotaan multiaislankut paikoilleen. Pienet epätasaisuudet poistetaan viimeistelyssä härkähöylällä. Eteiseen ja porstuakamariin tulee täytepohjainen lattia, rossipermanto. Lattiavasoihin naulataan alapohjan kannatuslaudat, joiden päälle pannaan rossilattian laudat. Täytteen alla on eristeenä tervapahvi, täytteenä kuiva sahanpuru. Rakenteeltaan samanlainen välikatto on Lyytikkälän päärakennuksessa, jonka pihapiirissä uudisrakennus on. Päällä siellä on levitetty tervapaperi ja lämpöeristeenä sahan puruva ja kutterilastua. Ulkoovi on täällä tehty perinteinen lankkuovi, johon tulevat pitkälehtiset takosaranat. Perinteistä mallia olevat väliovet ja ikkunat on teetetty tätä rakennusta varten lähimmällä puusepällä. Vuorilaudat ja jalkalistat ovat kirvesmiesten itsensä valmistamia. Uuden hirsirakennuksen teko perinteisenä kirvestyönä on ollut tekijöitään inspiroiva tehtävä ja samalla erinomainen tilaisuus kokeilla ja verestää kirvesmiestaitoa monilla jo eilispäivään kuuluvilla välineillä. Näiden töiden kuvallisesta tallentamisesta voivat hyötyä muutkin.